Me voidaan kyllä jaaritella pidemmällekin, me voidaan mennä tuohon sun persoonallisuuteen, jos sä haluat ottaa tähän tämmöisen hyvän terapiasession. Ajattelet vaan kauniita ajatuksia. Joo. Sulla on vähän tommonen peura-ajovaloissa ilme kyllä tossa. Pelottaa ihan helvetisti. Joo, mutta lähdetään katsoa, että minkälaista terapiaa me saadaan tuosta moottoriurheilusta. Että jos toi kelkkailu olisi sulle nyt sit kuitenkin hyvä terapia. Ehkä me jätetään terapia. tää toiseen puolelle, tässä voi tulla todella synkkiä ajatuksia. Saarisena Frozen Ring tuo Lappiin joka vuosi autourheilun kovimmat nimet pohjoisen haastaviin olosuhteisiin. Ja minä kävin jututtamassa heitä. Tässä jaksossa vieraaksi saapuu moninkertainen maailmanmestari Emma Kimiläinen, moottoriurheilija monessa lajissa. Tämä on Leiska Lapissa. No niin, Leiska Lapissa seuraava osio. Ollaan täällä Kalduhotelli Sviitissä ja vieraana Emma Kimiläinen. Mukava nähdä. Mukava nähdä. Viime vuonnakin osuttiin tänne ja saatiin ihan suhteellisen kivat puitteet täältä Kalduhotellista tähän. Mitä Emma? Mitä sulle kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvää, aika kiireistä, mutta se on ihan meikäläisen elämälle nurmisettiä. Että just tulin eilen tuolta Lontoosta ja yhteistyökumppanin tilaisuus oli siellä ja sitten 3,5 tuntia unta alle ja muuta kuin tänne näin, mutta näähän on kivoja juttuja, mielellään tulee ja pääsee tänne. Siis sieluhan tässä maisemassa lepää, niin kuin äsken sanoin. Niin, puhuttiin jo tuossa ja ennenkin, kun ruvettiin kuvaamaan, juotiin aamukahvit ja vähän mietittiin, että mitä me tarinoidaan. On siis perjantai-aamu ja sulla on ollut, koska sulla on viimeksi ollut sellainen tilanne, että ei ole ollut kiire? Lomailet sä oikein koskaan? Harvemmin. Ja itse asiassa jos mä lomailen, niin ne on yleensä aika aktiivilomia, että sitten mä kyllä vedän niinku kropan niin suhteellisen tilttiin. Joo, niin. Että kyllä mä viime viikolla pidin, olisiko maanantai ollut sellainen, minkä mä niinku koin, että oli vapaa päivä, että kyllä mä silloinkin tein niinku kaksi aika heavy treeniä, mutta se oli semmoinen, että mä päätin, että mä en nyt tee mitään läppärihommia. Niin, ATK oli kiinni. Niin, ATK oli kiinni, että mä ajattelin, että just nyt mun ei tänään tarvitse vastata näihin sähköposteihin tai vääntää laskutusta tai mitään muutakaan juttua, että sen mä otin niinku sellaisena ja nukuin pitkään. Mikä se on oli vapaa päivä. Kuinka pitkä työunet? No kyllä mä vedin niinku 9 asti, että olisiko mä sitten joku 9 tuntia vetänyt sitä. Joo, mutta ne on jo pitkät. On. Siis tässä iässä varsinkin. ne alkaa olla jo tosi pitkät, että joskus teini-iässä pystyy vetämään tämmöisiä 14 tunnin unia ihan tosta noin vaan. Niin ja joka yö. Joo, helposti. Niin 10 tuntia herällään 14 tuntia unta. Joo, se on ihan käsittämätöntä. Vähän niin kuin tämäkin homma, että joo, tämä on tapahtuma ja sulle tuli tämmöinen haastattelujuttu ja tämmöistä, mutta tämähän on silleen niin kuin puolittainen lomajuttu sulle kumminkin, että tämä on tämmöistä hengailua ja kun sä tykkäät pöristellä vapaa-ajallakin. Kyllä, nimenomaan joo. Siis on aina kiva päästä ajaa kaiken näköistä ja kivoja ihmisiä, upea paikka. Lapissa aina sielu lepää. Mä tykkään arktisista olosuhteista, niin mikäs siinä? Niin, ei ole paha, en koe millään tavalla sitä niinku. Ei ole työhenkinen niinkään. Ei, ja kaikki tommosetkin, että sä menee paikasta toiseen ja on kiireiset aikataulut, niin sehän on aina niinku, toki itsehän minä aikataulutan itselleni kaikki asiat, että aina voi katsoa peiliin, mutta sitten myöskin sitten, että asenne ratkaisee hirveän useasti. Se, että miten sä suhtaudut niihin. Että otat sä stressiä tommosesta asiasta, että tuut 12 yöllä kotiin ja sitten tiedät, että 5.15 pitää lähteä aamulla ja pitää vielä pakata ja vaihtaa kaikki kamat, niin joku voisi ottaa siitä stressin, mutta itse ajattelee vaan, että niinku makeita juttuja, että mikäs siinä. Ja kyllä täällä on nyt niinku odotettavissa, sä oot kumminkin tässä, nyt on perjantai, niin sä oot pari yötä täällä. Niin, ja voidaan olettaa, että täällä on yli 3 tunnin unia tarjolla. ellei sit tuo vedä Saariselän yössä sit pitkän diskoteekkiin, mutta se on sitten taas oma valinta. Se on oma valinta, mä en ole kyllä ihan se semmoinen diskoteekkityyppi. Että Just, että enemmän karaoke. No joo, enemmän karaoke, se voisi olla tietenkin, mutta se, että kyllä mä yleensä priorisoin unia ja palautumista. Sitä osaa tässä iässä jotain. Meillä on kelkkahommia täällä ohjelmassa. Sulla on niinku ihan oikein yhteistyökumppani asemassakin ihan kelkkahommia, eli sä oot niinku kelkat on sun juttu. Joo, kelkat on mun juttu, mutta nimenomaan reittikelkat, että mulla on kaksi kelkkaa, tommonen Lynxin Rave RE 850 ja sitten on Rave RE 850 Turbo. Okei. Kuulostaa ihan semmoisilta kulkevilta laitteilta. No ne on kyllä, varsinkin se Turbo, niin siinä tulee semmoiset pienet sarvet tuohon noin.
Sillä kerkee, sanotaan näin, että sillä kerkee kyllä. Mutta se on makea, koska sitten kun on patikkoa ja muuta, niin pystyy just vähän ajoittamaan niitä patteja ja pystyy hyppäämään useamman patin yli, kun sieltä löytyy sitä niin kuin voimaa. Ja se Mites paljon semmoisessa on voimaa sitten? Helvetin hyvä kysymys. Okay. Riittävästi. Joo, riittävästi. Sillä ei pääse pattia yli. Joo, pääse. Itse asiassa pattien yli pääsee kaikkein parhaiten, kun ajaa vaan tarpeeksi kovaa silleen, että se menee vaan siinä niin kuin pinnassa. Niin, ettei se joo. kairaa ollenkaan sieltä alhaalta, niin se on tietenkin se on hyvä. Mutta sitten jos ne on tosiaan tarpeeksi isoja, niin sitten tietenkin joutuu vähän miettimään, että miten niitä rytmittää. Mutta kelkkailu on siis lähellä sydäntä tosiaan ja Lynxin ambassadorina on ollut aika monta vuotta tässä. Ja syvälunta en ole kyllä sit puolestaan ajanut. Et se on ihan eri laji, aivan täysin eri laji. Et se on ihan sama laji, kun mietitään, että meillä on vaikka ralli- ja formula-autot. Kyllä molemmat on autoja. Niissä on 4 pyörää ja vaihteet ja ratti ja kaasu ja jarru, mutta siinä se onkin sitten se yhtenäisyys, että täysin 2 eri lajia ja ajetaan täysin eri tavalla, niin ihan samalla systeemillä menee sitten toi reittikelkkailu ja syvän lumen kelkkailu, että täysin 2 eri lajia ja täysin eri periaatteet, millä niitä ajetaan. Joo, ja onhan se niin kuin autoissakin sitten, että ihan niin kuin asfaltillakin, tai niin kuin ihan sanotaan rallikisassa. On hiekkaralleja, on lumiralleja, on safarirallia, ajetaan itse asiassa nyt tänä viikonloppuna, kun näitä kuvataan. Sitten on asfalttiralleja. Ne on kaikki ihan täysin, ne autot on täysin erinäköisiäkin niissä kisoissa. Että se on silleen hauska. Niin tuosta kelkkailusta, niin mä en ole eläessäni ajanut kelkalla. Mä oon joskus muksuna ollut kyydissä. Just itse asiassa tuossa aamupalalla puhuin. Mä sanoin, että mä en ole ikinä kelkalla ajanut. Viime vuonna mulla oli selkä sen verran kipeä, mä harkitsin, mutta sitten mä olin, että selkä oli sen verran kipeä, että se ei todennäköisesti tule paremmaksi siihen kelkalla ajaessa. Mutta sitten tuossa aamupalalla tuli just sanottua sitä, että mä oon vähän sitä mieltä, että mulla on hirveästi kiinnostuksia kaikkiin erilaisiin pörinöiviin juttuihin. Sitten ei rahat riitä kaikkiin mitä haluaa, niin mä vähän ehkä, että on varmaan parempi, että mä en välttämättä ajakaan kelkalla, ettei sit niinku tuu semmoista älyväläistä, että kyllähän mä tarvin itse kelkan, kun mä asun Tuusulassa, missä on 5 senttiä lunta. Mutta aina voi vuokrata niin, sitten kelkan, kun sä meet johonkin, missä on lunta. Että aika paljon kuitenkin näitä tahoja, jotka vuokraa, niin se on, sanotaan näin, että se on niinku helpompi ylläpidon ja kaiken kannalta myöskin. Niin ja sitten justiinsa se, että jos sä nyt tuut vaikka, käyt kerran tai vaikka 2 kertaa, vaikka nyt sitten täällä Saariselällä tai jossain muualla tämmöisessä, niin se, että sä voit sitten mennä sinne pikkuautolla tai mennä lentäen tai junalla tai millä tahansa, niin se ei tarvitse sitä kelkkaa tuoda mukana. Mutta se on tietysti sen ymmärtää, että sitten kun se menee tarpeeksi pitkälle niin kuin sulla, niin totta kai sulla on omat kelkat. Joo, mutta nekin on, mulla on esimerkiksi Levillä ne kelkat, ettei mulla ne tuolla etelässä niin ole. Ei ole Helsingissä. Ei ole, mutta itse asiassa mä katsoin, mä asun Helsingissä meren äärellä ja mä menin sitten kävelee, tuossa kuukausi sitten suurin piirtein oli vielä hyviä kelejä, niin mä menin kävelee jäälle, niin siellä oli joku ajanut moottorikelkalla. Siis Helsingissä jäällä oli moottorikelkkajäljet siinä ja mä totesin, että asenne meininki. Joo. Niin eikä sitä ihan joka vuosi pääse välttämättä Helsingissä ajelemaan. Ei todellakaan. Et siinä oli kyllä hyvä meno ja meininki. Kyllä. Mutta niinhän se on. Mutta täällä on itse asiassa nyt tänään on vähän kelkkajuttuja ohjelmassa. Mä en ihan tarkkaan oikein sisältöäkään tiedä, mutta ne tulee sitten näkyviin, jos katselette, niin tulee se yleinen semmoinen fiilistelyvideo, niin siellä on sitten kelkat ja kaikki ralliautot. Ja no mitä mä Tomia tunnen ollenkaan, niin meillä on syvän lumen kelkat ihan varmasti. Eli ei ole reittikelkkaa, vaan siellä on syvän lumen kelkkaa. Ja niin, luultavasti ajetaan syvällä lumella, koska kyse Tomista. Joo, voi olla, en tiedä, ei sano mulle mitään, mutta kyllä ilmeisesti on, mitä nämä meidän tsekkiläisvieraat on tuossa nyt vissiin 4 päivää ajellut kelkoilla. Joo, ja yksi on Lunariinkin mennyt. On mennyt, se on käyty läpi jo tuossa, kun Vihallikas juttu. Mutta siis nopeasti nyt, jos joku ei kelkkailusta tiedä tai haluaa tietää nyt mitkä niinku lähtökohtaisesti erot, niin syvän lumen kelkka on pitkä ja kapea. Juh. Ja se kairaa sieltä sitten ja sillä pystyy ajaa just tuolla, niin sanotusti nimensä mukaisesti syvää lunta ja niin sille ihan looginen niin kuin vuoristossa ja näin ja kierrellään puita ja muuta, mutta sillä tehdään vastaohjauksella kaikki liikkeet. Eli toisin sanoen kroppa nojaa sinne suuntaan, mihin halutaan, mutta stongaa käännetään täysin vastakkaiseen suuntaan. Ja sitten sä meet. Eli jos sä haluat kääntyä oikealle, niin sä nojaat oikealle ja käännät vasemmalla. Totta kai. Niin, totta kai. Ihan looginen. Niin siinä tavallaan tämä epäloogisuus saattaa tehdä jengillä sellaista pientä niin kuin haparointia, varsinkin kun ajetaan puiden välissä, ja sitten saattaa tulla siellä semmoinen
Nyt mulla... uppista keikkaa, että puu onkin sitten aika paljon lähempänä. Koska sitten jos sä yrität kääntää siinä yhtäkkiä siellä syvällä lumella, niin kun sä haluat kääntyä vasemmalle ja sä käännät vasemmalle sitä, niin se menee suoraan se vekotin. Että... No nyt tämä mulla aukeaa, siis me oltiin kaverin kanssa ennen kuin tultiin Saariselällä, oltiin Inarissa ja käytiin, hän puhui, niin sanoi, että hän on kelkoilla ajanut, sitten hän jossain vaiheessa ilmoitti avopuolisolle ja sanoi, että hän ei aja moottorikelkalla kuin reitillä. Sitten mä olin, että okei, mä en niin ymmärtänyt sanoa, että kun hän on yli 40 vuotta ratsastanut, niin se just se syvän lumen, niin se niin kuin just tämä, että pitää kääntää tonne ja nojaa tonne, kun hevosen kanssa mennään taas eri tavalla. Mä en ymmärrä, mä en ole ikinä ajanut kelkalla enkä hevosella, niin mä oon autolla, mä yleisesti ottaen tiedän, että rattia pitää kääntää, mutta peräkärryn kanssa pitää kääntää eri suuntaan, että mulla on nämä ainoat. Joo, just näin. Ja sitten reittikelkka on puolestaan silleen, että se on yleensä lyhyempi tai sitten vähän leveämpi, telasempi, mutta että lyhyempi ja sitten sillä tavalla ajetaan just niin kuin kun ajetaan vaikka moottoripyörällä tai näin, mutta siinä on taas painonsiirto kanssa aina sisämutkaa, mutta että jos sä oot kääntymässä oikealle, niin sä todellakin käännät sinne oikealle, että siinä on vähän eri periaatteet ja se on enemmänkin semmoista sitten NS-rata-ajon tyyppistä ja siinä voi katsoa vähän semmoista linjaa, mutta siellä yleensä tulee niitä patikkoja, että sitten se on useasti verrattavissa esimerkiksi vaikka motocrossiin siinä, että jos on patikkoa, niin silloinhan sä nouset seisomaan ja sä pidät niin kuin aika taloudellisesti itse siinä seisoma-asennossa ja polvet joustaa ja se kelkka itsessään, niin kuin, että kädet on rentona ja kelkka vaan menee siinä sitten mukana. Pomputtaa mitä pomputtaa. Niin, pomputtaa mitä pomputtaa, mutta sä oot siinä päällä tavallaan hyvässä taloudellisessa asennossa, että et roiku siellä tai muuta. Ja sitten niin kuin keskivartalosta pidetään tavallaan se niin kuin painopiste siinä. Ja samalla tavalla tämä vaikka vesijettiin. Että näin. Semmoisen selkeän vesijäteyspuheella, semmoisen selkeän mä oon joskus yrittänyt, mutta mä en ikinä päässyt. Joskus on semmoisen istumamallin vesijätillä, mutta se on sitten taas, sehän nyt on ihan, mutta kun skootterilla ajaisi No niin, vähän riippuu, että sitten jos sä ajat kovaa, niin sitten se pitää ajaa tosiaan samalla tavalla kuin toi kelkka. Ja samalla tavalla myöskin sitten kun motocrossissa, niin sä haluat olla siinä, että kun kääntää mutkaa, niin haluaa olla mahdollisimman edessä, jotta tulee NS etuakselille painoa ja sitten tässä kelkkailussa, jotta tulee suksipainetta, niin sitten sä haluat siirtyä itse siihen niin lähelle tankkiin, kun vaan ollaan voi ja sitten vielä sinne sisään. Niin, ohjattavuus paranee, se puree paljon paremmin sit kiinni siihen ja se toimii se alusta paljon paremmin. Että tämmöisiä pikkujuttuja, mutta vesijätissä ihan sama homma. Eli jos sä oot istuma vesijätissä, niin sitten just istu mahdollisimman edessä. Niin, istut edessä ja sitten painat tavallaan alas ja käännyt ja sitten jaloilla pidetään siitä penkistä niin kuin kiinni. No niin, onpa helppoa. Mähän voisin ottaa ihan kisakelka alle, kun en mä ole opastanut mulle. Helposti. Ei voi mitään sattua. Ei ole mitään pelkoakaan, että kävisi. Nimenomaan. Mites mennään nyt sitten, kun sä oot kaikkea ajanut, niin no, sä oot varmaan monille kertonut, mutta ei kaikki tiedä. Minkä ikäisenä sä aloitit ja millä sun kilvan ajamiset? Kartingista mä oon aloittanut, eli mikroautoista ja 3-vuotiaana. 3-vuotiaana? Joo, 3-vuotiaana. 5-vuotiaana mä ajoin ekat kisat, kun mä sain semmoisen vähän isomman kartingauton sitten alle silloin, millä se sai osallistua kilpailuihin. Ja itse asiassa tämä Helsingissä on kulttuurikeskus Tahto, eli meidän urheilumuseo, niin sieltä löytyy tämä mun ihan ensimmäinen 70-luvun kartingauto. Se on ihan sairaan pieni ja siinä oli silleen hassu moottori, että siinä oli semmoinen liina, mikä piti aina pyörittää siihen niinku, akselin ympärille ja sitten vetästi. Niin se vedettiin se oli kertakäynnistys. Joo, se meni sitten kertakäynnistykseen siitä, niin eihän se sitten aina uudestaan ja sitten toivo, että se lähtee herään siitä käyntiin. Ja sitten sillä oli myös semmoinen oranssi lippu siellä takapuskurissa vähän kiinni. Vähän niin kuin lasten kärryissä. Nimenomaan juuri semmoinen, että sitten kun mä olin johonkin ehkä mahdollisesti jäänyt tai Broidi oli jäänyt tai joku ketä sillä ikinä sitten ajoi, niin sitten aina pystyi huomaamaan, että missä on. Ja Faija oli hyvässä kunnossa, kun se tuli aina sieltä tälleen juosten niille eri kohtiin radalla. Ja otsui, että hei, mikä meininki, me ei jaksa enää ajaa. Onko sun Faijalla sitten moottoriurheilutaustaa vai miten se on lähtenyt, että sä oot jo 3-vuotiaana ollut? No itse asiassa ei ole moottoriurheilutaustaa, mutta hän olisi halunnut, että hänellä olisi ollut. Eli on ollut vaan kiinnostunut tosi. Niin hän saa siirrettyä se sitten eteenpäin, se hänen moottoriurheilu. Hän on elänyt tavallaan sitten sen oman lapsuutensa unelman niin kuin jotenkin sitten meidän kautta. Toki hän osti itselleen kartingauton ja sitten sen mukana tuli kaupassa tämmöinen just se 70-luvun pieni vekotin, millä me Ysärillä sitten aloitettiin Ysäri alussa ja sitten se siitä lähti koko perheen harrastus, koska ei ollut tarkoitus tulla miksikään olla mitään erikoista, vaan ajettiin vaan, vedettiin karavaararimeiningillä ympäri Suomea ja
kisoista toiseen ja kaikki kesät. Broidi on 2 vuotta vanhempi, se ajoi myös. Sitten mulla on 8 vuotta nuorempi sisko. Hän ei ole koskaan ajanut, mutta oli aina mukana. Ja sitten me vedetään siellä. Äiti piti ruokahuollosta huolta ja kaikesta tämmöisestä. Ja sitten faija ruuvasi autoja. Niin oli tallipäällikkö ja mekaanikko. Ja sitten broidia jo kanssa, niin silloin oli aika kädet täynnä. Sitten me otettiin jossain vaiheessa, mä olin varmaan jotain 10, kun me otettiin sitten vähän ulkopuolista apua siihen silleen, että oli joku ulkopuolinen mekaanikko yleensä sitten broidille tai muuta. Ja sittenhän totta kai itsekin, mä opettelin kanssa ruuvaamaan. Joo. Ruuvaamaan ja että se oli tosi tärkeä mulle myöskin henkilökohtaisesti, että mä ymmärrän, että miten se on rakennettu se kyseinen vekotin, millä ajaa, koska silloin sä ymmärrät aina, että miten sitä pitää ajaa. Niin ja sitten se säätöhommat ymmärtää paljon paremmin, kun sä oot itse siellä mukana. Nimenomaan, joo. Ja silloin sit mä kehityin niin kuin sille tasolle jo tosi pienenä lapsena, että mä tiesin, mitkä vaikuttaa mihinkin, koska niitä säätöjä oli tehty, että miten vaikka renkaan kulmat tai vaikka levyys tai taka-akselin, vaikka kartingautossa, että miten taka-akselin vaikka pehmeys vaikuttaa tai pakoputken pituus tai tämän tyyppiset kaasarin tietyt säädöt tai muut vastaavat, miten ne vaikuttaa mihinkin, että mitä mä saan sillä. Niin mä sitten olin sillä tasolla jo 10-vuotiaana, että mä pystyn tulemaan sen ratavarikolle ja mä sanon, että mä haluan näin. Joo. Ja että mä vaan kerroin sen säätömuutoksen kertomatta välttämättä enää sitä, että mitä se auto tekee, vaan mä tiesin jo, että se ratkaisu siihen, mitä se auto tekee, on se, että säädetään kulmaa tuohon suuntaan, niin sitten tämä menee. Juuri näin, koska siis faija kyllä opetti hyvin jo pienestä pitäen, että kun ajetaan mitä tahansa, on se sitten vaikka rataa tai rallia tai muuta, kun sä ajat mutkaan, niin se mutka jaetaan vähintäänkin 3 osaa. Se jaetaan sisääntulo, keskivaihe ja ulostulo. Kyllä. Ja mitä tapahtuu missäkin niissä ajassa ja mitä se auto tekee, missä vaiheessa se vaikka yliohjaa tai aliohjaakse vai miltä se niin kuin tuntuu missäkin välissä, niin silloin on aina merkitystä siihen, mitä säädetään. Missä vaiheessa sitä mutkaa se tapahtuu ja onko se hidas mutka, onko se keskinopea, onko se, kääntyykö se oikealle, kääntyykö se vasemmalle. Tämän tyyppisiä asioita, kaikki vaikuttaa siihen, että miten se kiristyykö vai aukeako se sitten niin kuin loppuun, että sekin, että... Juuri näin. Ja sitten, että missä kohtaa se vaikuttaa mitäkin. Ja sitten jos me mietitään, että mä haluan säätää jotain, että mä pääsen niin kuin mutkasta paremmin ulos, että mä haluan lisää niin kuin vetopitoa, niin mä tiedän, että se tulee vaikuttaa nopeissa mutkissa siihen, että se aliohjaa loppupeleissä siellä mutkan loppupuolella. Eli sitten jo siinä kohtaa, kun se asia säädetään, niin mä joudun jo miettimään, mihin tämä tulee vaikuttaa ja säätää jo etukäteen niin kuin sen korjaavan asian. Eli sitten vaikka jos me tässä tapauksessa nyt, kun mennään kerran tähän, se on hyvä. Vetopitoa saa esimerkiksi formula-autossa sillä, että sä lasket perää ihan pikkasen alaspäin, mutta se vaikuttaa tosiaan siitä, koska se muuttuu se balanssi siinä right-heightissa, niin silloin mulla vähän alkaa aliohjaa esimerkiksi nopeissa mutkissa ulostulossa, niin miten sen korjaa sitten, niin laittaa vähän aavistuksen lisää etupuolelle kämperiä, eli laittaa renkaita aavistuksen verran. Ja me puhutaan niin kuin milleistä sitä, milleissä tätä. Ja sitten täytyy, niin kuin, kaikki vaikuttaa kaikkeen. Mutta pointti on se, että minkä takia vaikka pystyy ajaa mitä tahansa vekotinta, kun joku on se, että miten sä pystyt ajaa kaikkea ja sitten pärjää kaikessa, niin kyse on fysiikasta ja siitä, että sä ymmärrät, että miten se on rakennettu, se kyseinen vekotin, millä sä ajat, koska kaikki on vaan fysiikkaa. Sitten se on myös matikkaa ja se on myös kemiaa. Nykyään mulla on myös kemiaa, koska mä oon veden kanssa tekemisissä, niin se vaikuttaa se veden niin kuin suolapitoisuus ja mitä kaikkea siinä vedessä on. Esimerkiksi vaikka jossain Saudi-Arabiassa siellä on myöskin, tulee joku iso tuulenpuuska, niin siinä on myös aika paljon hiekkaa. Ja miten se vaikuttaa siihen niin kuin potkuriin ja sen työntöön ja kuinka paljon siihen tulee sit sitä semmoista slippiä, eli vähän kuin wheel speedia niin kuin renkaissa. Se sutii. Se ihan samalla tavalla se sutii sitten se, että se ei otakaan niin kuin sitä pitoa siihen, jos se tulee se maksimaalinen työntö ja sitten mun pitää laittaakin sitä pikkasen syvemmälle sinne veteen. Ja, niin kuin ja sitten muuttaa taas kaikkia muita kulmia. Ja se muuttaa kaikkea muuta ja näin, että siitä pitää aina löytää semmoinen sweet spot. Ja se tietenkin vaihtuu koko ajan tässä veneilyssä niin kuin päivän mukaan, koska vesi vaihtaa koko ajan elementtinä olemustaan. Virtaukset menee eri suuntiin, tulee vuorovettä, se nousee, se laskee, sitten tuulen suunta saattaa muuttua. Tuulen suunta muuttuu, niin kuin erinäköinen muu liikenne siinä, kunhan me ajetaan sitten kuitenkin paikoissa, missä on kaikkea muutakin liikennettä, kuten vaikka Monacossa suoraan jahtiklubin edessä siinä, niin
siinähän menee ne isot hemmetin risteilijät ja siinä menee koko ajan kaikkea isoa jahtiin, niin sieltä tulee aaltoja ja muuta, niin sitten nekin häiritsee siinä sitä ajamista ja näin, että siinä on niin kuin monessa, mitä pitää miettiä. Ja se, mikä on siisteintä nyt tässä uudessa jutussa, missä mä ajan niin kuin vedessä ja missä mä ajan lentävillä avaruusaluksen näköisillä veneillä, semmoisella kuin E1 Series veneellä, niin on se, että missä formula-autossa ne säädöt tehdään sinne kerran, ja sä et pysty muuttamaan mitään sen ajon aikana, vaan sit sä mietit koko ajan sitä analytiikkaa pankkiin, että no miten sun pitää muuttaa sitä, jotta se auto tekee ja sen, mitä sä haluat, ja jotta sä pääset niin kovaa, kun sä vaan pystyt sillä kyseisellä autolla, niin kuin fysiikan lakien limittejä mukaan. Ja sitten seuraavan kerran, kun sä oot siellä varikolla, niin sä teet ne muutokset. Mutta sitten tässä kyseisessä veneilylajissa mä pystyn muuttaa kaiken reaaliaikaisesti heti, nyt, välittömästi, koko ajan. Sulla on se ihan hirveä määrä nappeja. Mulla on siellä kaikki mahdolliset, kato, kun sitä koneen tai moottorin niin kuin korkeutta ja sitten sitä tavallaan moottorin kulmaa voi säätää, eli liftiä ja trimmiä. Niin, ja se määrittää sen lentokorkeuden, se määrittää sen, miten se kulkee. Ja mä pystyn koko ajan, koska kaikki on mulla hantakissa siinä maksimaalisesti säädettävissä koko ajan, niin mähän myöskin sitten haluan maksimoida joka ikisen kohdan siitä radasta, että tonne suuntaan, koska virtaus on tällä ja tälleen, niin se menee nopeammin tohon suuntaan näillä ja näillä säädöillä, ja sitten tässä mutkassa täytyy säätää näin ja noin ja näin, niin se on semmoista niin kuin jatkuvaa analyyttistä. Siellä ei ole aikaa fiilistelyä. Ei todella, ei ole aikaa fiilistellä, ja sitten on vielä strategia ja koko ajan tiimi huutaa strategiaa sinne korvaan, ja sitten on tosiaan se aallot ja muut veneet siinä. Niin se sanoo, että siellä sä et yksin siellä edes ajaa, että siellä on pari muutakin seassa. Joo, ja siinä on se haaste, että kun ne muut on siinä seassa ja ne ajaa siinä sun vieressä, niin sä et näe mitään. Siis se on kuin pesukoneessa olisi, kun se tulee se vesi siihen siihen niin kuin, tuulilasiin, niin sä et näe mitään. Sun pitää vaan luottaa, että siinä edessä ei ole mitään, kaasupohjassa ajetaan koko ajan, ei mitään niin kuin totta kai. Määrätietoisesti vaan. Niin, kyllä välillä on niin kuin semmoinen, että sitten kun ne on tosi ne veneet, kun ne lentää semmoisten hydrofoilien päällä, niin nehän on tosi niin kuin, herkkiä, ja siihen, että koko ajan tulee joku aalto, niin se menee tosi herkästi se vene niin kuin pois niistä siipien päältä, ja sitten saattaa yhtäkkiä haukata jostain ja yhtäkkiä vaihtaakin niin kuin 2 metriä tavallaan suuntaan. Joo, ja sittenhän siellä on niin kuin siellä on sitäkin joku toinen. Kolaria ja muuta vastaavaa, mikä on sitten ikävä juttu, koska yksi semmoinen foili, se siipi, mikä siinä on, niin maksaa 70 tonnia. Että se on ihan kiva aina sitten tiimille totea siinä kohtaa silleen, että joo, oot osunut poijuun, tai jos osunut kaverin kanssa yhteen, niin se on aina se ching ching. Joo. Se on hurja laji, mutta joo, tuohon niin kartingiin vielä palatessa, niin siinähän sulla on tietysti se, että kun sä oot silloin jo ihan pikkusena, niin se on, kun isäsi on opettanut, että se mutkassa on ne 3 osuutta, niin sitten siinä tulee se varmuus, kun nyt niin kuin verrataan mun kanavalla, paljon puhutaan driftingissä, ja mä oon jotain näitä tämmöisiä, varmimmat suorittajat drifting-radoilla, mun mielestä niin kuin, melkein jokaisella on karting-tausta. Että ne on ajaneet paljon, niin sitten ne pystyy tekemään niitä samanlaisia suorituksia, koska sehän on pointti aina se, että jos mennään, jätetään nyt vesielementti hetkeksi pois, niin sitten jos ajetaan asfaltilla ja on kuivakeli, niin se mutka on koko päivän käytännössä samanlainen. Okei, siihen tulee vähän lisää kumia, mutta niin se muuttuu silleen, mutta se kumminkin se perus, sen mutkan kaare on sama, niin siinä ei kannata yrittää keksiä niinku uusia juttuja, että joka kerta tuut eri tavalla, että no nyt mä tuun vastaheitolla ja tällä kerran mä tuun käsijarrulla ja tolla kerran mä tuun kytkinpommilla ja painosiirrolla ja tällä. Missään nimessä. Hae se oikea tapa, tee joka kerta samalla lailla ja mahdollisimman pieniä muutoksia. Sitten. Nimenomaan, se on tosi pikkutarkkaa. Niin kuin toikin on tosi pikkutarkkaa, mitä me tehdään, toi veneilyhomma, mutta niinhän formulakinhan on. Se on todella pikkutarkkaa. Ja se ehkä se syy, minkä takia nyt tässä veneilyhommassa, minkä takia mä oon siinä aika hyvä, niin johtuu ihan siitä formulataustasta tavallaan, että on tottunut siihen, että kyse on milleistä. Milli sinne, milli tänne, sillä on niin kuin valtava merkitys. Ja sitten se, että sä haet koko ajan sitä täydellisyyttä ja sä haet sitä performanssia, sä haluat koko ajan pikkasen nopeampaa, pikkasen hienommin, pikkasen parempaa, niin kuin, että se mentaliteetti on siellä. Sitten kun siellä on tullut näitä F1-veneilijöitä, siellä on tämmöisten isojen muskeliveneiden, powerboatien niin kuin maailmanmestaria, siellä on erinäköisiä niin kuin formulaveneiden maailmanmestareita, tämän tyyppisiä. Ne ei pärjää ollenkaan samalla tavalla, koska ne ei ole tottunut siihen tähän. Niillä on vähän semmoinen sinne päin tyyli. Nimenomaan, se on sinne päin ja sitten se on semmoista
Niin se vaikuttaa, joo, se F, tai nämä justiinsa, niin sehän on semmoinen, että mennään 3 kilometriä tohon päin, tehdään 180 ja ajetaan saman verran takaspäin. Kerro nyt enemmän nyansseja. Nyt me mentiin niin kuin tosi syvään päätyyn venetermeissä, tai siis silleen tuossa E1, mutta mikä se on niin kuin se pohjimmainen? Kuinka uusi juttu toi E1 on? Se on ihan tosi uusi juttu. Se on mennyt kuin 2 vuotta, tämä on 3. vuosi ja 2 vuotta takana koko sarjalle. Täysin uusi urheilulaji. Mutta onko se venekin sitten niin kuin täysin uusi? Semmoisia ei ole ikinä ollut. Ei ole ikinä ollut mitään tuommoista. Täysin uusi teknologia. Keksin veneen uudestaan. Nimenomaan. Siinä on semmoinen Seabird Technologies, joka on niin kuin tehnyt sen. Ja se on lähtenyt ihan siitä, että halutaan uudistaa veneilyalaa. Ihan samalla tavalla kuin F1 formuloissa autopuolella tekee iso testiä ja on semmoinen testialusta ja semmoinen muutosalusta, kehitysalusta erinäköiselle teknologialle, mikä jossain vaiheessa tulee sitten meille ihan normitavan tallaajille tonne autoihin, niin ihan samalla tavalla me yritetään muuttaa veneilybisnestä ja se, että niissä on ne foilit ja se, että sitähän on itse asiassa SailGP:ssä, America's Cupissa, näissä isoissa tämmöisissä purjehdusveneissä on ihan samalla tavalla niitä foileja. Nykyään on myöskin surfifoililautoja, tämän tyyppisiä, että se foilaaminen on nyt tullut tosi isosti. Se on niin kuin trendi tuolla vesihommissa sen takia, että se vähentää tosi paljon niin kuin energiankulutusta. Ja se myöskin tekee aika paljon vähemmän aaltoa. Ja se on yksinkertaisesti taloudellisempaa. Eli sä kulutat vähemmän, koska sun vene, on se sitten minkälainen tahansa, on se sitten iso se purjevene, on se tommonen formulavene, mikä meillä on, niin kun se nousee siihen vedenpinnan yläpuolelle, niin se ei tarvitse olla mikään niinku ydinfyysikko ymmärtääkseen, että siinä on vähemmän. Niin, siinä on vähemmän vastusta, eikö niin? Juu. Eli se on niinku taloudellisempaa. Sä tarvitset vähemmän voimaa, jotta sä voit kuljettaa sitä yhtä nopeasti eteenpäin sen matkan. Plus, että sieltä tulee vähemmän sitä aaltoa, joka tekee sen, että jos me saadaan esimerkiksi vaikka Venetsiaan, kaikki ne venetaksit olisi foilaavia esimerkiksi, mitkä kulkee siellä, se on ainut muoto kävelyn lisäksi kulkee Venetsiassa, on ne taksit, venetaksit, niin se tekee tosi paljon vähemmän eroosiota niihin rakennuksiin siellä, koska se vesi ei koko ajan hakkaa niihin. Plus, että se ei sit myöskään, se tekee vähemmän sitä niin kuin meren pinnan tai meren niin kuin pohjan sekoittamista ja sen niin kuin eliöiden ja merielämän niin kuin sekoittamista, niin koska se ei koko ajan niin kuin vedä siellä. Niin. Millainen moottori niissä on sitten? Meillä on täyssähköinen moottori. Kyllä. Ja meillä on akusto. Eli meillä on mä arvelin, että se E1 tarkoittaa sitä, mutta kun en tiennyt, ja mä luotan, että mun katselijoissa voi olla joku jopa, joka on yhtä tyhmä kuin minä. Kyllä. En väitä, että tyhmempiä olisi, mutta niin kuin se, että... Joo, mutta siis ihan täyssähköiset vekottimet, eli meillä on niin kuin normaali auton tämmöinen niin kuin tehokas akusto. Ja sitten meillä onhan siis semmoinen Mercurin perus periaatteessa niin kuin perämoottori, missä on sitten siis ihan normaali toi propelli, mikä tämä on, toi potkuri suomeksi. Niin semmoinen kieputin, joka pyörittää sitä vettä. Nyt tämä vähän niin kuin kun kieli on vaikea, niin kuulostaa vähän semmoiselta, että nyt sä oot nainen, joka ei tiedä, mistä puhut. Mä uskon edelleen. Ei, mä menen täydestä. Joku propeller me sanotaan, niin siinä propelli, eikö se ole? Propelli on, joo, propellihatut päähän. Niin, eikö se ole? Potkuri suomeksi. Joo, semmoinen, kyllä. Niin. Ja sillä se toimii. Ja sitten sitä ladataan ihan samalla tavalla, kun ladataan autoja tuolla Nesteen pihassa. Range riittää. Joo, range riittää ihan hyvin. Ja sitten kun me ajetaan siis rallycross-tyyppisesti eriä ja finaalit, eli meillä on monta lähtöä päivän aikana, niin sitten sitä ladataan aina siinä välissä. Eli niin kuin sama idea kuin autoissa, että ei vedetä ihan loppuun asti sitä, tyhjennetä sitä akustoa, koska sitten se kestää kauemmin latautua, vaan sen takia niin kuin lyhyempiä kilpailuja. Ihan samalla tavalla kuin rallycrossissa on niin kuin jokerikierrosta tai tämän tyyppistä, niin sitten meillä on ihan samalla tavalla, että se on niin kuin semmoisia nopeita hiittejä. Ja se, mikä on erilaista tässä on se, että mä ajan mun tallikaverin kanssa. En samaan aikaan, niin kuin siellä veneessä me ollaan yksin, se on ihan yksilösuoritus, mutta me ajetaan vuorotellen. Ja hänen tulokset vaikuttaa siihen, mistä paikasta mä lähden, ja mun tulos vaikuttaa siihen, mistä hän lähtee, ja näin edelleen. Loppupeleissä me päästään toivottavasti finaaleihin, niin kuin ollaan aina päästykin, ja sitten se finaali 2 niin kuin ratkaisee, että jompikumpi meistä ajaa 1 ja jompikumpi 2, se aina vähän vaihtelee, että miten ne lähtee menee, että
että se vuorottelu lähtee käyntiin niin kuin aika-ajoista ja sitten se on aina joka toinen ja se on vähän, että miten tiimi päättää sitten meidät laittaa, niin yleensä ne heittää kolikkoa. Okei, niin, että ei ole ykköskuski ja kakkoskuski. No ei oikeastaan ollut. Nyt on ehkä pikkasen sille. Mä oon vähän ollut nopeampi, tai itse asiassa aika montakin kisaa kuin mun tallikaveri. Siis sä oot siis paljon parempi kuin sun tallikaveri. Niin mä paljon parempi oon. Hän on siis mutta ihan oot pärjännyt superhyvä. paremmin nyt. No itse asiassa, mä oon tilastollisesti sarjan nopein kuski. Että... Niin, eli sä oot paras E1-kuljettaja. Toistaiseksi. Älä ole niin vaatimaton. Toistaiseksi ainakin. joo. Tilastollisesti eniten voittoja. Ja sitten nyt meillä oli just on kausi alkanut jo tänä vuonna. Joo. Niin se alkoi tuolta Saudi-Arabiasta tammikuussa, niin kyllä mä aika jo vedin 3 sekunnin pohjat seuraavaa. Että se on aika paljon. Niin, mä niinku oletan, että toikin on semmoinen, että sehän on niinku ikuisuus 3 sekuntia. Se on aika paljon. Mutta et siitä huolimatta me oltiin toisia siinä, niin kuin sit loppupeleissä finaalin jälkeen. Että aika, josta sai sitten 3 ekstra pistettä, mutta me ei voitettu sitä sitten kuitenkaan. Mä en voittanut sitä kuitenkaan. No. Että mä lähdin sitten kakkosruudusta, että mun tallikaveri oli just 2 ja sitten sen takia mä sain kakkosruudun ja se on aina vähän vaikeampi. Se pitää niinku, ne on niitä leinejä, mistä lähdetään tavallaan. Ja kyllä se, jos sä oot siinä ihan ensimmäiseen mutkaan, sä pääset sisäpuolelta menemään, niin sulla on lyhin matka ja se on niinku periaatteessa helpoin. Joo. No helpoin. Joo, siis hyvin rallycrossimaista. Niin, itse on jo selostanut lajia. Niin. Että noita venehommia en ole vielä selostanut, ehkä joskus vielä. Mutta YouTubesta näkee kaikki kisat esimerkiksi, tai Viaplaylta, mutta YouTubesta ihan E1-series näkee kaikki ihan ilmatteeksi. Tämä oli just mitä kysyä, ja sit mun pitää kysyä, kerro nyt Emma, miten sun viime kausi meni tuossa E1-sarjassa? No kyllä, me maailmanmestaruus sieltä otettiin toinen putki. Niin, että kukaan muu ei ole vielä voittanut tuossa lajissa maailmanmestaruutta. Ei ole voittanut kukaan muu, että 2 vuotta takana ja 2 maailmanmestaruutta. Niin. Ihan hyvin ja menee. Siis, tänä vuonna ei voi olla mikään muu tavoitteena. Toisaalta eihän sulla ole ikinä mikään muu tavoitteena kuin voitto. Niin, kyllä, nimenomaan. Yritetään hattutemppu tehdä, että saa kyllä tehdä aika paljon. Kausi on pitkä ja mitä vaan voi tapahtua. Monta osakilpailut? Meillä on 8. Joo. 8 eri puolilla maailmaa, että nyt meillä alkaa Euroopan kisat tässä huhtikuusta eteenpäin ja sitten meillä on Afrikassa ja sitten on vielä Miami ja Bahamas lopuksi. Ihan jees. Yes. Vähän matkalla. Mitäs muuta? No, siis sä nyt ehdit, nyt sä olet yhteistyökumppanin puhekeikalla eilen. Joo. Mitä kaikkea muuta sä teet sitten? No mä teen aika paljon puhekeikkoja, että mä käyn vetää niinku yrityksille keynoteja, eli tämmöisiä niinku tunnin mittaisia motivaatiohenkisiä puheita. Puhun aika paljon tiimityöskentelystä, itsensä johtamisesta, urheilupsykologiasta, tämän tyyppistä oman tarinan kautta. Paljon tarinoita myöskin formuloista, miten vähän tiimi toimii, miten talli toimii, minkä tyyppisillä periaatteilla, minkälaista se on. Ja sitten ihmiset saa siihen korporaatioelämäänsä niinku uutta ajatuksen ruokaa ehkä vähän, miten niinku itse toimii, kun me ollaan yksilöinä kuitenkin aina osana yhteisöä, niin sen tyyppistä. Sitten on erilaisia muita just yhteistyökumppaneiden tilaisuuksia. Sitten mulla on ihan hirveästi harrastuksia, herra jumala. Niin sä ehdit vielä harrastaa. Siis mä olisi harrastuksia, kun ehtis harrastaa. No kyllä mä kerkeen harrastaa, mutta niitä on niin tosi paljon. Mä harrastan siis tennistä, sulkapalloa, golfia. Sitten tietenkin salilla käyn erinäköistä pyöräilyä. Mulla on sähkömaastopyöräilyä, mulla on gravel-pyörää, sitten alamäkipyöräilyä. No nyt ne on tietenkin vähän tauolla, kun ei ole kesä. Vesijetteilyä, sitten on se moottorikelkkailu tosi isossa roolissa myöskin. Ja sitten tietenkin nämä peruset, on kiva käydä välillä vähän laskea lumilaudalla. Ja Totta kai. Katsotko paljon telkkaria? En katso ollenkaan. Kyllä mä laskin jo se ei enää voi mahtua tuohon. Se ei enää mahtua. Etkä käy vissiin niinku urheiluhommia katsomassa niinku jotain. No kyllä mä itse asiassa, jääkiekko. No mä menisin, että mulla on semmoinen muistikuva, että sä lätkää käyt vähän katsomaan. Kyllä, jääkiekko on niinku lähellä nyt sydäntä. tässä on hyvä paikka, sä voit leimaa itsesi. Minkä joukkueen fani sä oot? Ai kuule, henkeä ja veren Jokerit. Oi luo. Ai. Voi ihminen, lähellä. Nyt sitten tälleen IFK-miehenä, niin ensi vuonna nyt taas sitä on tarjolla. Kyllä. Paikallismatseja. Joo. Hei, mennään nyt taas vähän tälleen viime vuoteen. Eikö se ollut viime vuosi sulla ensimmäinen kokemus silleen, kun tänne tulit, niin tavallaan niin kuin yleensä driftaaminen? Oli. Siis arva mikä hauskaa. Mä tulin tänne viime vuonna ja mä luulin, että me ajetaan niinku tämmöinen GP-kilpailu. Niin karting kelloa vastaan. Ei, ja siis semmoinen ihan normaali. Niin, perinteinen, joo. Perinteinen, tiedätkö, että lähdetään siitä niinku pari jonossa liikkeelle ja kuka tulee ruutulipulle ensimmäisenä voittaa tyyppisesti. Kyllä.
elbows out. Joo. Mä luulin, no sitten, ja mä olin ihan siis täysin siinä uskossa. Sitten me mennään siihen ohjaajakokoukseen tai siihen kuskikokoukseen. Ja sitten ne on silleen, että joo, että noi boksit. Mä sanoin, mitkä helvetin boksit? Mikä on boksi? Mikä on boksi? Niin. Mä et boksit ja sitten alkoi olla sille pisteytystä ja kaikkea tämän tyyppistä. Ja sitten mä niinku mietin siinä vähän aikaa silleen, että mikä Mihin mä helvetti. Luojan kiitos. Sitten tämä yksi ulkomaalainen moottoripyöräkuski oli silleen käsi ylhäällä. Mitä tämä tarkoittaa? Joo. Anteeksi, mikä on boksi? Ei tarvinnut sun kysyä. Ei, mä olisin, yes. Kiitos. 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 Ja joo, sitten alkoi selviä, että driftingi, okei. Sitten me mennään ihan harjoitusajoihin. Ja sitten siellä on tämä, että pitäisi... Sori, että keskeytän, mutta muistatko, mikä se viime vuoden tapahtuman nimi oli? Viime vuonna tapahtuman nimi. Niin. Joo, no, Drift Challenge. Joo. Joku olisi voinut siitä nimestä kekkaa. No mutta katsoppa, kun Kyllä. ne autot on tehty silleen, että niillä niinku driftataan. Eli nehän autot on niinku rakennettu niin, että silloin on helppo driftata. Kyllä. Ja kyllähän mä oon driftannut siellä aikaisemmin. Mä oon käynyt ajamassa sille vuotta vai kahta aikaisemmin Kyllä. Frozen Ringillä. Ja mä oon ajanut kelloa vastaan siellä. Mulla on siellä aika siellä jossain ovessa laitettuna, jonka mä olen allekirjoittanut, missä mä oon ajanut sen drifting tyylisesti. Niin. Mutta en minä tiennyt drifting lajista lähtökohtaisesti mitään, tai että tämä olisi niin kuin... Että tämä ei olekaan kelloa vastaan. Niin, enkä mä ollut nyt ehkä ihan sitten... Tämä oli taas näitä, että mä tulin suoraan jostain, en muista nyt mistä mä tulin. Joo. Mutta tulin suoraan jostain, ja sitten mä olin tästä menossa siis suoraan johonkin, niin... Muistaakseni leville? Leville, joo, just tai siis näin. Sun piti päästä leville, koska mä muistan, kun oli se kopteri, mikä täällä oli. Sulla oli ihan kivat puitteet. Helikopterilla, kyllä totta. Joo. Niin, mutta joo, tää oli vähän taas tällaista, että mä oon useasti semmoinen, että mä lähden tosi mielellään uusiin haasteisiin ja mä menen sinne ja mä ajattelen, että mä kaan kokeilemaan. Että sehän saattaa olla, että voi olla jopa hyväkin siinä. Niin onhan se nyt peruslahjakkuus tuohon ajamiseen. Niin, tai on se sitten mitä tahansa, että on se sitten ollut tennistä, on se sitten ollut mitä tahansa muuta, niin totta kai mä lähden kokeilemaan, tai golfi tai muuta. Ja sitten yhtäkkiä onkin ollut silleen, että kato, en mä olekaan ihan niin kuin surkea, tai että sitten harjoitellaan, jos on. Jatketaan nyt jäädriftingistä. Mä oon kuullut tällaista juttua, että sä oot käynyt asfaltillakin driftailemassa. Mä kävin kokeilemaan, Eikö se ollut Sebastian Engblomin? Joo, kyllä. Engblomin Helsingin Sepun. Seppo. Kirkkonummen Seppo. Joo, mutta Helsingin Seppo on, moni kutsuu häntä kumminkin, vaikka hän on Kirkkonummelta. Oikeesti? Helsingin Seppo, joo. Sillä nimellä voit kutsua, hän tietää, että hänestä puhutaan. Joo, mä kävin kokeilemaan Hesa Sepon. Joo. Vekotinta tuolla Hyvinkäällä ja se oli aika haastava keli, että oli semmoinen niin kuin vähän kuivaa, vähän märkää. Se oli semmoinen tosi Se on jopa koste. driftin kuskeille hankala. Se oli hankalaa, mutta siis meni ihan yllättävän hyvin. Mä olin siis aivan paiseissa, koska siis se oli ehkä niin kuin yksi vaikeimmista lajeista, mitä mä oon niin kuin ajamisen puitteissa tehnyt. Ehkä sen takia just, että no okei, se kelikin oli vähän haastava, että se yhtäkkiä sitten niin kuin lähti. Mutta jotenkin, tai että se pito muuttui niin radikaalisti. Mutta siinä on niin paljon voimaa drifting-autossa, että tavallaan se mentaliteetti on niin eri versus mitä mä oon ikinä ajanut aikaisemmin. Mä koin, että se oli niinku yllättävän vaikeaa, mutta mähän sain ihan sairaan hyvää opetusta kyllä. Niin, tässä mennään niinku vähän siihen niinku reittikelkkaan ja syvän lumen kelkkaan. Niin, kun sä oot tottunut asfaltilla ja ihan päinvastaisella tavalla, kun driftingia ajetaan. Nimenomaan. Yritetään pitää auto poissa sivuluisusta ja tuossa yritetään pitää sivuluisussa. Joo, niin. Mutta siis se meni ihan niin kuin... Seppoko sua opasti? Joo, kyllä opasti ja siis se meni ihan niin kuin yllättävän hyvin kuitenkin, että mä olin ihan yllättynyt. Jäikö poltetta? Ei. Niin. Kyllä se yritti tarjota, että vois että autoa ja että kisaa nyt ja muuta, mutta kyllä mä sitten totesin, että tuskin nähdään. Joo. Se on kumminkin niinku, ja kun sä et ole käsittääkseni ralliikaan hirveämmin ajanut. En, niin yhden rallycross-kisan. Joo. Siinäpä niin se. Ja sekin on rataa kuitenkin. Joo, kyllä. Se on kumminkin rallipuolella, että nyt on viime aikoina tullut nyt Teemu asumaan viimeisimpänä, niin ajaa täyden kauden nyt sitten Drift Mastersiin. Ihan super. Joo, pisti rallin tauolle. Niin kuin, että kyllä hän ehtii ralliin, että hän on yli 200 kisaa ajanut ralliin, niin hän voi nyt yhden vuoden ajan pelkästään drifting. Ihan super.
Ja se on niinku. Mutta kyllä se on niinku, no Kalle Rovanperähän nyt on lahjakkuus niinku poikkeuksellisella tasolla, mutta kyllä se Asumaallakin hyvin on niinku lähtenyt. Ja se on niinku hauskaa nähdä, mutta No miten se Emmalla sitten, mitäs sitten, nyt tänä vuonna 3. mestaruus E1-veneistä. Joo, toivotaan. Mitäs sitten, onko niinku pitkän matkan suunnitelma? Missä kohdassa uraa sä oot? No mä oon sanotaan, että mä oon varmaan niinku 2/3 mennyt nyt uraa. No mistä sä lasket, mikä se on siis se alku? Oliko se 3-vuotiaasta? Joo, no kyllä. Mä oon nyt 33 vuotta ajanut. Okay. Tää on 34. vuosi nyt, kun mä ajan. Niin, eli sulla olisi vielä joku 5-16 vuotta. No kyllä mä sanoin, että mulla on niinku vähintään 10 vuotta mulla on vielä niinku jäljellä, sanoisin. Niin, eli sun kuvittelemaan mun ikäiseksi asti, että jonkin 42-vuotiaaksi. Helposti. Joo. Helposti. Ja mulla on taas autopuolelle vähän vetämässä juttuja tonne. Että ihan makea. Katsotaan, mitä niistä tulee. Ainahan on puheita mutta se, että tapahtuuko asiat oikeasti, niin se on eri asia. Mutta ja sit mä oon yleensä ottanut vähän semmoisen linjan, että mä en niistä hirveästi juttele tai puhu ennen kuin ne on tavallaan tapahtumassa. Mutta sitten taas toisaalta, mitä sitten? Jos ne tapahtuu, niin ne tapahtuu. Ja jos ne tapahtuu, niin kiva juttu. Mutta siis mua yritetään saada NASCARiin. Siisti! Joo. Nyt mä toivon, pyydän mut joskus jotain mukaan. Mä tuun jonkun kulissien takaa jutun tekee sieltä seuraapaan. Tämä on Amerikka. Mä oon jenkkimies henkeen ja vereen. Mahdollisesti tänä vuonna sit 5 kisaa tavallaan niissä alemmissa sarjoissa. Ja sitten katsotaan, että tuleeko siitä hölkysen pölästä. Mä en ole koskaan ajanut ovaaliin. Ja sehän on siis täysin eri periaate. Ja taas on uusia juttuja. Se uusia juttuja. Toki mä opin tosi nopeasti uudet jutut, mutta siitä huolimatta, niin tuntuuko se sitten omalta? No en mä tiedä, kaikki tuntuu omalta. Paitsi driftingi. Mutta sekin oli mukavaa. Ja sekin olisi tavallaan silleen, että pitäisi harjoitella. Joo. Tai en mä tiedä, sanotaan 2-3 kertaa nyt ainakin olisi pitänyt vielä käydä kokeilemaan. Mutta toi on kyllä aika mielenkiintoinen, sellainen ihmeellisiin paikkoihin sitä aina jotenkin joutuu. Siis onko tämä nyt se perusoppi, kun sanoo useimmin kyllä, kun ei, niin pääsee erikoisiin paikkoihin? Juuri näin. Munkin pitäisi ehkä oppia. Mä taas aina ihmisille sanoa, että aina on helpompi sanoa ei. Ei. Kun nimenomaan joo, niin, no, mutta se on sitten taas tämä perushomma, sä oot positiivinen ihminen. En ehkä ihan niin ole aina. Joo, että jopa sä, että 50-50 chanssit, jos sä menet tekemään jotain uutta, että ahteli, jos sä ootkin hyvä. Jumakauta mikä juttu. Hei kelaa, että mä en ollut ikinä ajanut venettä. En mökkivenettä, en mitään. Plus, että mä oon helvetin merisairas. Sitten mä vaan totesin, että mulle näytettiin noita kuvia tuosta lentävästä avaruusaluksesta, joka vetää tuolla veden päällä. Ja on jotain semmoista, mitä kukaan ei tiedä. Ja se on täyssähköinen ja vesisähkön kanssa ja ynnä muuta. Mä olin vaan silleen, helvetin hyvä idea. Hyvä idea, tähän mä Kyllä, joo. Mä olisin sanonut ihan kysymättä, ei missään tapauksessa, älä luulekaan. Mä olisin, että ei sitä mitään. Sitten se tietää, että ehkä mä voin olla hyvä ja sitten näin siinä on käynyt. Toivottavasti me saadaan tähän videolla joihinkin kohtiin, kun puhutaan E1, niin jotenkin mä luotan näihin meidän editoijiin niin paljon, että me saadaan kuvaan mukaan. Joo, ja se mikä niistä on kummallista on se, että kaikki nämä tiimit omistaa tämmöiset maailmanluokan superstarat. Siis munhan pomo on 7-kertainen Super Bowl-voittaja Tom Brady. Sä oot Brady-tiimissä? Joo. Okei. No, mun pomo. Sitten Will Smithillä on tiimi. No totta kai on. Ja sitten LeBron Jamesilla on tiimi. No onhan se nyt ihan selvä homma. Ihan selvä. Ja Rafael Nadalilla on tiimi. No, Siltä täytyy kysyä aina tennisvinkkejä. Sitten on laulaja näyttelijällä Mark Anthonylla on tiimi. Jos et tiedä, niin katso Jennifer Lopezin entinen aviomies. Mä olisin ehkä jopa, vaikka mä en näe, sontalehtiin luekkaa, mutta joo, se kuulosti jotenkin. Mä olin, että olisikohan tää jonkun. Joo, kyllä. Ja sitten siellä on DJ Steve Aokilla on tiimi. Sitten on tämmöinen maailman paras ja ansionuttunein krikettipelaaja kuin Virat Kohli, tämmöinen intialainen kaveri. Hänellä on tiimi. Sitten ihan tuommoinen prinssi Albert. Okei. Joo, Monakon prinssi. Hänellä on totta kai oma tiimiä. Ja luonnollisesti Monakossa ajetaan yksin. Ajetaan. Kauhea sattuma. Joo, ei olisi uskonut. Nimenomaan. Mutta siis se on jotenkin huvittavaa, kun mekin voitettiin toi maailmanmestaruus sitten tuolla Miamissa. Joo. Marraskuussa. Ja sitten mä oon siinä palkintopallilla
tallikaverikaan ollaan siihen, että jee, ollaan saamassa ne pokaalit siinä. Ja sitten yhtäkkiä just ennen kuin meillä on ne pokaalit, niin sitten alkaa soimaan Will Smithin Miami, se tulee sieltä ja me tiedät, että se bailataan siinä silleen, että se vetää siinä Miami ja se on vaan se, että Emma, jumalauta, sä oot kova. Ja sitten se menee niin kuin high fiveit ja muut ja se on silleen, että mä varastan sut mun tiimiin ja niin kuin kaikkea tämmöistä. Ja sitten mä mietin hetken aikaa silleen, että pinch me, että missä mä niinku oon, että mitä helvettiä, että mä niinku oikeasti hengaan niinku daily basis täällä näiden ja Will fanittaa sua. Niin, ja Mark Anthony ja kumppanit siinä, Rafael Nadal oli ihan silleen, että vau, wow, vitsi, mitä siistiä. Ja siinä ne on sitten kaikki edessä ja juhlii siinä. Ja sitten mä mietin, että no, täällä tää pieni suomalainen Kimiläisen Emma. Jee! Typpisesti se mitä helvettiä, että missä mä oon. Mutta jotenkin, näin, tällaisiin paikkoihin. Niin, mutta sä oot sanonut kyllä. Sanoo kyllä. Joo, pitäisikö kokeilla joskus? Mä harkitsen. No, mutta siis sanotaan näin, että viime vuonna itse asiassa Finjektori Marko kysyi multa, että Tomi soitti ja kysyi, että tuut sä Leiska kuuluttaa Saariselälle. Niin siinä se oli niinku helppo. Ja. Siinä en harkinnutkaan ei-vaihtoehtoa. Tämä oli ihan sattuma ja Tomin kanssa viime vuonna jo sit puhuttiin heti, että sitten mä sanoin, että mitä ensi vuonna? Mä haluan sut tänne. Mä sanoin, että mä haluan tulla tänne ensi vuonna. Niin se on niin kuin se neuvottelu ollut todella lyhyt. Ja nytkin kun täällä meni sitten suunnitelmat vähän toisella tavalla, kun ei ilmoittautuneet kuskeja, joka ei ollut. Sitten Tomi soitti mulle, että tehdäänkö tämmöistä videotuotantoa, haastatellaan ihmisiä. Mä sanoin, että joo, että missä ei vedetään ulos. Tomi sanoi, no sun YouTube-kanavalla, kun sulla semmonen on. Eli tää on niin kuin Frozen Ring on niin kuin tämän koko jutun, että mä pääsen haastattelemaan. Ja tää on tosi siisti jutella. Siis kyllähän me nyt ollaan toisemme tunnettu pitkään. Tai sanotaan, että ollaan tiedetty toisemme pitkään. Mutta tämmöinen niin syväluotava haastattelu. Siis me saatiin aika syväluotava ja onneksi on jätkät ei sanonut ennen, että kuinka pitkä tää saa olla. Niin me ollaan niinku saanut jaaritella. Me voidaan kyllä jaaritella pidemmällekin. Me voidaan mennä tuohon sun persoonallisuuteen, jos sä haluat ottaa tähän tämmöisen hyvän terapiasession vielä. Niin, jos mä tähän niinku itteni pistäisin. Jos sä laittaisit ja sitten mä suosittelen, että laitat kädet tuohon noin niinku kivasti. Niin kuin tällä tuohon rinnan päälle ja noin. Ja sitten ajattelet vaan kauniita ajatuksia ja nyt sitä positiivisuutta. No sit mun pitää ajatella koiria. Koirat on niinku, ne on ihan niin. Joo. Sulla on vähän tommonen peura-ajovaloissa ilme kyllä tossa. Pelottaa ihan helvetisti tämmönen terapeuttinen keskustelu. Mutta lähdetään katsoa, että minkälaista terapiaa me saadaan tuosta moottoriurheilusta. Että jos toi kelkkailu olisi sulle nyt sit kuitenkin hyvä terapia. Ehkä me jätetään tää toiseen puoleen. Tässä voi tulla todella synkkiä ajatuksia esille ja sitten niinku tulee semmoinen, onneksi on vahvat lasit, niin ei tule mitään. Niin, sitten on parempi jättää menemättä siihen moottoriajoneuvon rattiin, jos tulee synkkiä ajatuksia. Nyt me pistetään pillit. Kiitos tuhannesti, Emma. Kiitos. Tää oli tosi hauskaa. Ehkä joskus jatketaan moottoriurheilua tai terapian luennoilla, mutta kyllä. Pidä mukava viikonloppu. Pidän. Tsemppii kauteen. Toivottavasti pääset NASCARiin. Kiitos. Nähdään. Nähdään. Moi. Moi.